Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen, yksitoista. 12. Viittä yli. 10 yli. 15 eli varttia yli. 20 yli. Viittä vaille puoli. Viittä vaille. 10 vaille. 15 eli varttia vaille, 20 vaille, 5 yli puoli, puoli. Anteeksi sitä piisamirotta. Thank you.
Hei, tämä on minun luolani. Hei, Pati, hei.
Oh, yeah.